Eli Jesse on meidän kolmas lapsi nyt ja hän yllätti meidät ja syntyi yli 5 viikkoa etuajassa, että meillä oli vähän erilainen alku nyt kuin noiden aiempien lasten kanssa. Mulle vaikeinta oli se, että mä en saanut vauvaa heti syliin siinä syntymän jälkeen, että hän lähti siitä sitten saman tien lääkärin tarkastukseen ja isä lähti sitten mukaan. Siinä meni sitten aika pitkä aika, että ennen kuin sai itse syliin, niin se tuntui jotenkin tosi oudolle sitten. Niin 9. päiväksi joutui sinne lastenosastolle sitten ja siitä osa siitä ajasta oltiin lopussa sitten vierihoidossa, että se oltiin mukana, mutta alku oli semmoista, että häntä ei niinku saanut syliin eikä oikein pystynyt imettää ja siinä oli vähän huoli, että miten se imetys lähtee sitten onnistumaan. Se oli niin erilaista sit se imetyksen opettelu vauvan kannalta, että vaikka maitoa tuli hyvin, niin hänellä oli silti niinku vähän vaikeampi tottua sitten siihen rinnalle. Mutta jälkeenpäin ajateltuna se meni kyllä sitten kuitenkin tosi nopeasti. Tukea mä sain oikeastaan imetykseen eniten sitten mieheltä ja doulalta. Kyllähän mä tuon sitten kaikki harsoja siihen ja sitten jos vaippa vaihdetaan siinä, niin mä saatan lähteä sitten heti imetyksen jälkeen vaihtamaan vaipan. Imetysrauha. Lähinnä tulee mieleen se, että saa niinku rauhassa keskittyä siihen imettämiseen, että ei silloin tarvii niinku huolehtia mistään muista asioista. Ja se hetki on niinku se mun ja vauvan hetki ja saa keskittyä siihen. Niin onhan se hyvä asia, että aika luonnollinen asia. Mullakin vaikka on lapsi aikaisemmin on välillä tullut semmoisia epätoivon hetkiä, että onnistuuko tämä nyt ja tuleeko se nyt oikeasti maitoon, mutta luottaa laitteensa, niin kyllä se useimmiten kuitenkin menee hyvin. Ja nyt kun vauva on kuukauden, niin tuntuu, että meillä on semmoinen normaali vauva-arki päällä. Niin. Et alkuun vähän niin kuin jännitti enemmän sitä, että kun hän oli pieni vielä ja mietti sitä, mutta tällä hetkellä tuntuu, että hän on ihan tavallinen vauva.